Aleksi Laiho, metallimaailman palvoma rock-jumala. Mies, jonka tahdonvoima saa kitaran sylkemään riffejä kuin konekivääri tulta. Kele, plektron. Laihon armottomissa käsissä on syntynyt uusi metallispektaakkeli. Teos 100 sähkökitaralle. Edelleenkin toi koko idea kuulostaa niin älyttömältä. Mun mielestä toi koko juttu kuulostaa just sellaiselta, minkä joku Steve Vai voisi tehdä ja varmaan tehdä hyvinkin. Joten kyllä mä siinä olisin messissä ihan saman tien. Mä nyt lähestyn sitä silleen, että se on biisi siinä missä mikä tahansa muukin biisi, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt, mutta koska jostain sen on lähettävä ja se on yleensä se vaikea juttu aina. Et mä en osaa jotenkin nähdä sitä päässäni vieläkään, enkä kuulla sitä päässäni, mutta siis kyllä mä sen saan revittyä jostain. Toi kohta me kuvataan. Säveltäminen 100 kitaralle on lähempänä sinfoniaa kuin perinteistä rock-riffittelyä. Stemmojen kanssa tuskailu on vienyt Laihon musiikillisen mukavuusalueensa rajoille. No kun siinä on siis mun lisäksi nyt siinä on 4 kitaristia ja jokaista kitaristia kohden on sitten se oma sektio. Sitten mä otan totta kai ideoita vastaan ja siis sen takia mä oon myöskin valkannut siihen tyyppejä, jotka ei ole just ihan tästä heviskenestä, että siihen just tulisi vähän enemmän jotain eri meininkiä. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun kaikki on kirjoitettu, niin kyllä siinä pitää tarkkaan seurata, koska muuta se menee aivan sekoiluksi, jos kaikki rupeaa se jotain improvisoimaan ja siis fy. Hi! How's everybody doing? Good? Awesome. No siis tämähän oli ajallisesti niin haastava juttu, että mulla ei silleen fyysisesti oikeesti ollut aikaa pistää tätä biisiä mitenkään konkreettiselle tasolle kuin vasta ihan tossa vähän aikaa sitten. En mä viittinyt sanoa sitä edes kenellekään, että älä nyt huolia tää mun päässä, koska jengi menisi muuten ihan paniikkia ja mä en voi sietää sitä panikointia ja stressaamista. En ole ikinä miettinyt asiaa silleen, että hetkinen, että tässähän on 100 tyyppiä messissä, ei se voi olla mitään hirveetä tilutusta eikä mitään ihan levoton progea, koska siis se menee niin sekoiluksi sitten. Oli ne soittajat kuinka hyviä tahansa. Toi maapallon siis varsinkin just metallikitaristien taso on ihan järkyttävän hyvä nykypäivänä. Siis älyttömiä soittajia löytyy joka puolelta maapalloa. Mä tavallaan odotan sitä aika innolla, että päästään kaapelitehtaalle 100 tyypin kanssa raapimaan. Vaikka Laihon itsekritiikki lyö miestä välillä omillekin korville, hän kehottaa soittajia ottamaan rennosti ja nauttimaan lavalla olosta. Ei, mun mielestä tärkeintä on se, että jos tosiaan tapahtuu semmonen, että unohtaa jonkun osan, niin kannattaa vaan pistää polat kiinni, niin et kuunnella vähän aikaa, että missä mennään ja sit hyppää takaisin messiin silloin kun tiedät ja sit kun sä oot valmis. Et ei kannata panikoida tai silleen, että et sä just saada mitään hirveätä kohtausta, että apua nyt mä oon pilannut koko jutun, koska ei niin tuu käymään. First rehearsal, how are you feeling? Amazing. I can't believe I didn't know what to expect going into this, but once I stepped in there, it was so noisy, but in the best possible way. Probably one of the best things that happened to my musical career lately. So
Mitäs tässä on ihan mielenkiintoisia kokemuksia. Elämähän koostuu kokemuksista, niin tässä tulee yksi sellainen lisä. Okay, 1, 2, 3, 4, pow! That's the A chord. Okay, cool. Yeah, I'm so exciting, and I saw Alex Laiho first time. I will be crying. I'm crying. I don't know what to feel. To finally be able to like literally be in the same room and play and talk to him and play stuff with him is just the dream come true. I can't believe it's happening. I can expect that's going to be the craziest thing I've ever been a part of. Ja sä vedät siellä ykkösellä, eikö niin? Se on vaan siis takatuku, siinä on vaan soolospotti. Sitten tulee niinku vasta sen jälkeen. Joo. I expect that it's gonna be loads of fun, really loads of fun to learn as well, you know, because learn how to play with 100 people together. Very interesting situation playing with 100 other guitarists. You don't do that every day. 100 people's a lot to coordinate, obviously, with this kind of thing, and to get everyone to nail their parts. And I got like goosebumps after the one part when our section started harmonizing with the section beside us. It was just amazing feeling. It was like, yes, this is what I came for. Mä en ole ikinä soittanut 100 ihmisen kanssa yhtään mitään, enkä varmaan tule ikinä soittamaankaan. Että toi on silleen aika ainutkertainen juttu. Other than that, I think we're ready to roll.